Ilona Heinonen, tänään oltiin TPS Rankkasateen luona täällä Luolavuoren koululla vierailemassa. Kerros vähän, mitä kaikkea täällä puuhailtiin lasten kanssa tänään. Joo, eli vähän kuljeteltiin, saatiin pallotatsei, sitten pomputeltiin ja sitten paras osuus, eli pelattiin. Aika vauhikkaat ja ennen kaikkea iloiset oli tunnelmat tuossa pelissä vai mitä? Joo, mä kaan suomalaisen, että oli tosi kiva katsoa, kun kaikki nautti pelaamisesta, niin se on aina kiva nähdä. Sä oot itsekin nuori pelaaja, 16-vuotias. Miltä tuntuu olla esikuva lapsille ja osallistua tämmöiseen toimintaan? No, on se aika hienoa sitten jo näin nuorena, että en mä olisi ikinä kuvitellut, että ja nyt te olisi esikuva, mutta on se ihan hyvältä tuntua ja kiva. Mennään tästä vierailusta sitten tuonne pelikentille. Ihan loistava voitto viime viikon loppuna Kotkasta 5-0 lukemat tulostaululle. Millainen peli se oli pelaajan silmin? Ihan ansaittu voitto, että oltiin parempi joukkue ja ollaan kehitetty meidän pelissä tosi paljon. Ja nyt alkaa näkyä sellainen joukkue, että pelataan kaikki yhteen, niin se on kiva. Kerro vähän, millainen fiilis teillä oli Pukukopissa tämmöisen ison vierasvoiton jälkeen? No olihan se hyvä fiilis, että kiva juhli ja käytiin ryöstää ne pisteet Kotkasta, niin oli ihan kiva. Sulla on ensimmäinen kausi nyt menossa Tepsin edustusjoukkueessa. Miltä on kokonaisuudessaan tuntunut? No ihan hyvältä. Mun mielestä henkilökohtaisesti on mennyt hyvin ja on ollut kiva tulla tähän joukkueeseen, niin mun mielestä on ollut hyvä kausi tähän mennessä. Mites, millaisissa asioissa itse koet, että olet pelaajana mennyt eteenpäin nyt, kun on päässyt aikuisten pelejä, kovempia pelejä pelaamaan? No, varmaan pallon kanssa on tullut varmemmaksi, taitavemmaksi, niin siinä. Mitkä Ilona on pelaajana semmosia sun vahvimpia ominaisuuksia? No, mulla on hyvä laukaus ja mä oon hyvä pallon kanssa, osaan ohittaa molemmilta puolilta. Sä oot nuorten maajoukkueen pelaaja myös. Mitä sulle merkkaa se, että sä oot päässyt siihen maajoukkueen ryhmään mukaan? On se kunnia aina edustaa Suomea ja sit siinä näkee, että kun on tehnyt itse kovasti töitä, niin siinä on vähän se tulos. Millaisia kokemuksia nuo nuorten maajoukkuepelit ja maajoukkuereissut on ollut? No, pelit on aina tosi kovia ja onhan ne sitten tosi kivoja kokemuksia muutenkin, että ne pääsee treenaamaan, keskittyy täysin sen viikon siihen futikseen ja sitten näkee muit pelaajia, saa kavereita, niin on se kiva. Tosiaan, sulla nyt ensimmäinen kausi tässä aikuisten edustustasolla naisten ykkösessä, niin missä semmoiset pidemmän aikavälin tavoitteet sitten sulla pelaajana on, kun tulevaisuuteen katsoo? No ihan ammattilaisuudessa on tavoitteet ja tietysti naisten A-maajoukkue olisi myös sellainen tavoite. Kovia tavoitteita. Mitä se edellyttää, että ne jonain päivänä toteutuu? No treenaa tosi paljon ja sitten, että perusarki on tosi hyvä, että siitä se lähtee. Arjessa tekee niitä asioita. Niin. Mistä sulla se treenimotivaatio kumpuaa? No ehkä se, että nauttii vaan sit lajissa ja sit vaikka ei aina olisi motivaatio, niin silti tekee hommia. Niin. Palataan sieltä tulevaisuudesta tähän päivään. TPS on aloittanut erittäin vahvasti naisten ykkösen yläloppusarjan. 2-0 peliä. Miten sä pelaajana summaisit? Millainen startti teillä on ollut tähän yläloppusarjaan? Mun mielestä on ollut tosi hyvä startti ja nyt ehkä parasta peliä, mitä mä oon tällä kaudella nähnyt meiltä, niin on niin kuin tosi hieno nähdä. Mitkä sun mielestä on semmosia teidän joukkueen vahvuuksia noiden hyvien tulosten taustalla? No, meillä on mun mielestä tosi hyvä puolustus ja sitten kun meillä on pallo, niin me ollaan tosi vahva joukkue. Niin. Torstaina nyt sitten seuraava kotipeli HJK Akatemia tulos tänne Turkuun vierailulle. Tepsi on kertaalleen jo HJK Akatemia voittanut ja vahva voittoputki tässä nyt menossa, niin kuinka luottavaisin fiiliksin nyt sitten torstain kotipeli? Joo, kyllä mä luottavaisin fiiliksin lähden, että meillä on nyt hyvä joukkue ja pelit mennyt hyvin, niin kyllä mä luotan, että voitte tulla. Hey,